Hyvää huomenta ja tervetuloa suoraan Ykkösaamun lähetyksen seuraan. Eduskuntavaaleihin on aikaa 5 viikkoa. Seuraava hallitus joutuu etsimään ratkaisuja muun muassa talouteen. Sodan vuosipäivä oli eilen, eikä sodalle näy loppua. Hyvää huomenta ja tervetuloa Ykkösaamuun, pääministeri Sanna Marin. Oikein hyvää huomenta. Aloitetaan eilisillä uutisilla, hyvin ajankohtaisilla. Hallitusohjelmassa ollut saamelaiskäräjälaki kaatui eilen eduskunnan perustuslakivaliokunnan kyvyttömyyteen tehdä laista mietintö. Mitä te tässä tilanteessa sanotte saamelaisille? No, mielestäni on erittäin valitettavaa, harmillista ja erittäin surullista, että me emme kyenneet tällä eduskuntakaudella viemään saamelaiskäräjälakia eteenpäin läpi. Tämä on ollut useiden hallitusten pöydällä, eikä tämä asia mihinkään päiväjärjestyksestä pois poistu, vaan on sitten seuraava hallituksen esitys listalla. Me annoimme tämän esityksen eduskunnalle määräaikaan mennessä. Ei olisi pitänyt olla mitään estettä sille, etteikö perustuslakivaliokunta olisi voinut tästä mietintöä tehdä. Asiastahan äänestettiin perustuslakivaliokunnassa äänin 7-9. Sitten kaatui se, että asiasta olisi laadittu mietintö ja sali olisi päässyt ottamaan asian kantaa. No, mitä te ajattelette siitä, että lain kaatuminen tässä demarijohtoisessa valiokunnassa johtui siitä, että ensin demariedustaja ja sitten demarivaraedustaja eivät tule paikalle. Heidät korvattiin keskustalaisella Markus Lohella. Helsingin Sanomien mukaan tämä sinetöi lain kohtalon. Sosiaalidemokraatit, vihreät, vasemmistoliitto ja RKP äänestivät sen puolesta, että asiasta olisi laadittu mietintö. Kaikki sosiaalidemokraattien edustajat, jotka olivat paikalla, myös äänestivät tämän puolesta. En tiedä, minkä vuoksi meidän yksittäinen edustaja ei päässyt osallistumaan tuohon kokoukseen. En ole itse siellä valiokunnassa istunut, mutta tämä kaatui keskustan, kokoomuksen ja perussuomalaisten äänillä. Sosiaalidemokraatit olivat sen puolesta, että saamelaiskäräjälaki hallituksen esityksen mukaisesti olisi viety läpi. Jos olisi ollut täysi demariedustus, miten olisi käynyt? No, sitä en tietenkään osaa sanoa. Oletan, että kaikki sosiaalidemokraattien edustajat olisivat äänestäneet, kuten valiokunnassa äänestivät. No, tässä on ollut teillä myös niin kuin omaa aktiivisuutta ja myös teidän niin kuin poliittista pääomaa ja painoarvoa pelissä. Olette pitänyt lakia tärkeänä. Suomi on saanut useat moitteet YK:lta saamelaisiin liittyen ihmisoikeusasioissa. Minkälainen tappio tämä on teille henkilökohtaisesti? No, minun mielestäni tässä ei lainkaan ole oleellista se, että minkälainen tappio tai arvovaltatappio tämä on minulle henkilökohtaisesti. Olen erittäin surullinen siitä, että tätä Suomen räikeä ihmisoikeuskysymystä ei saatu vietyä eteenpäin. Me emme tällä hetkellä elä sellaisessa maassa, jossa saamelaisten oikeuksia kunnioitetaan riittävästi, ja se on minusta erittäin surullista. Olisin totta kai halunnut, että tämä uudistus oltaisiin saatu tehtyä. Sitä valmisteltiin hyvin huolellisesti oikeusministeriössä yhdessä saamelaiskäräjien edustajien kanssa, ja tämä laki oli myös saamelaiskäräjien hyväksymä. Mielestäni tämä on todella surullista ja valitettavaa, häpeäksi Suomelle, että me emme ole saaneet tässä asiassa ratkaisua aikaiseksi. Johtamanne hallitus vei sen riitaisena sitten eduskunta, ja näin kävi. Miten te hieman yksityiskohtaisemmin arvioitte saamelaisten ihmisoikeustilannetta Suomessa? No, tällä hallituskaudella on tehty paljon saamelaisasian eteen. Yksi asia oli se, että me veimme tämän saamelaiskäräjälain eduskuntaan. Se oli riitainen. Keskustasta vastusti ja mielestäni myös jarrutti pitkään, mutta tein silloin sen ratkaisun, että se laki viedään joka tapauksessa eduskuntaan, jotta sali pääsisi asiaan ottamaan kantaa. Nythän näin ei käynyt sen vuoksi, että perustuslakivaliokunta ei tätä asiaa saliin vienyt. Mutta olemme me muutakin tehneet saamelaisten eteen, esimerkiksi tämä saamelaisten totuus- ja sovintokomission työ. Se on käynnistetty. Toivon, että siinä voidaan edetä. Meillä on paljon historiassa sellaista painolastia, mitä me olemme kohdelleet saamelaisia. Ja mielestäni me emme ole kohdelleet heitä hyvin. Ja meidän pitää tehdä tilintekoa tästä myös yhteiskuntana. Saamelaiset ansaitsevat oikeutta. No, te sanoitte, että tämä ei häviä mihinkään tämä asia, jos on seuraavan hallituksen pöydällä. No, yksi yleisökysymys. Vielä tämän eduskunnan aikana niin tulossa on käsittelyn laki Suomen NATO-jäsenyydestä eduskunnassa. Kumpi on ensin maalissa? Kysyy yleisö. Suomen NATO-jäsenyys vai saamelaiskäräjälaki? No, nyt näyttäisi siltä, että kun tällä eduskuntakaudella emme pääse käräjälakia käsittelemään, niin toivon mukaan NATO-jäsenyys on ensi maalissa. Tämäkään ei ole täysin meidän käsissämme. Uskon kyllä, että eduskunta saa ensi viikolla tarvittavat äänestykset käytyä ja asia meidän puolestamme on valmis, mutta Turkki ja Unkari eivät ole vielä ratifioineet. Ja tietenkin näiden maiden pitää käsitellä meidän NATO-jäsenyyshakemuksemme ennen kuin meistä voi sitten NATOn täysjäseniä tulla. Ehkä vielä sivuamme myöhemmin tässä lähetyksessä NATO.
NATO-asioita, mutta mennään eteenpäin talouteen. Euroopan keskuspankki kokousti viikolla epävirallisesti Inarissa. Siellä pohdittiin uusia siirtoja pankin pääjohtaja Christine Lagarden johdolla. We will tilt our purchases decisions towards those corporates, for instance, that have a better environmental footprint, that fully disclose and are fully transparent about their commitments, and that have a transition plan. So by tilting, we give a strong signal that the fight against climate change, the protection of the environment, the alignment with the Paris agreement actually matter. Muutosta on tulossa vihreään suuntaan. Jatkossa EKP keskittää ostojaan vihreän siirtymän yrityksiin ja se kehottaa muitakin pankkeja tekemään samoin. Te olette kritisoinut EKP:tä aiemmin siitä, että se ajaisi Eurooppaa taantumaan korkopolitiikalla. Nyt näyttää siltä, että taantumaa ei tulisikaan. Mitä mieltä nyt olette EKP:n toimista? No en sanoisi, että olisin kritisoinut. Olen peräänkuluttanut sitä, että meillä pitäisi olla parempi yhteiskoordinaatio keskuspankin ja valtioiden harjoittaman finanssipolitiikan välillä. Jos me emme tarkastele sitä, mitkä nämä yhteisvaikutukset politiikkatoimilla, niin keskuspankin kuin valtioiden toimilla on, niin pahimmassa tapauksessa me voimme ajautua taantumaan, kasvavaan työttömyyteen, ja tämä on jotakin sellaista, mitä me emme varmasti halua nähdä tilanteessa, jossa Euroopassa on sota, ja me tarvitsemme ennen muuta sitä yhteistyötä, yhteistä näkemystä, emme ristiriitoja Eurooppaan, ja tämä on se, mitä olen peräänkuuluttanut, yhteistä koordinaatiota, yhteistä politiikkaa. Mutta mitä pääjohtaja tässä sanoi, niin mielestäni tämä on hyvin luonnollinen kehityssuunta ja järkevää. On järkevää panostaa nimenomaisesti sellaisille aloille, yrityksiin, jotka tekevät asioita ilmastokestävästi, kulkevat siihen suuntaan, mihin me haluamme maailmassa kulkea. Eli kun kysyin, että mitä mieltä olette pankin toimista, haluatte lisää koordinaatiota, mutta mitä mieltä olette pankin toimista? No, korkopolitiikasta ja ostojen vähentämisestä? No sanoisin näin, että ehkäpä pääministerinä on myös järkevää pidättyä liian tarkasti kommentoimasta keskuspankin toimintaa. Viimeksi taisin vain ja ainoastaan uudelleen twiitata erään henkilön twiitin, ja tästäkin saatiin 2 viikkoa kestävä pienimuotoinen myrsky vesilasissa aikaiseksi, että ehkäpä pidättäydy nyt sitten suoraan ottamasta kantaa keskuspankin toimintaan. Ehkä suoraan, mitä ajattelen. Mutta olen sitä mieltä, että tätä yhteiskoordinaatiota tarvitaan. Eivät keskuspankin toimet ja valtioiden toimet ole irrallisia toisistansa. Ja minä välttäisin kaikkea sellaista politiikkaa, jotka lisää taantuman riskiä. No, pieni ohje, jos sallitaan, niin kannattaa sanoa suoraan, mitä ajattelee, niin sitten ei tarvitse viiteistä miettiä, että mitä se pääministeri tarkoitti. Mutta taitaa olla niin, että sanopa minä mitä tahansa, niin aina on jokin osa poliittisesta kentästä, joka on sitä mieltä, että se on väärin. Tämä on ihan luonnollista meillä demokratiassa. Ja tulkintoja tulee. No, puhutaan vihreästä siirtymästä. Se tarkoittaa myös sitä, että maailma muuttuu yhä protektionistisemmaksi. Tämä suunta näkyy selvästi. Miten Suomi pärjää, kun isommat ja rikkaammat taloudet tekevät suuria tukipaketteja, kuten Yhdysvallat tai vaikkapa Euroopan suuret maat tekevät? Tämä on erittäin monitahoinen asia. Isossa kuvassa on totta kai tärkeää, että me yhdessä pystymme huolehtimaan Euroopan kilpailukyvystä, siitä, että Euroopassa on teollisuutta, työpaikkoja, ja kyllä meidän pitää myös katsoa sitä politiikkaa, mitä Yhdysvallat tekevät. Me emme kuitenkaan saa ajautua kauppasotaan, vahingolliseen kauppasotaan, tärkeimmän kumppanimme Yhdysvaltojen kanssa, vaan toimien pitää olla hyvin koordinoitu. Onkin tärkeää, että Yhdysvallat ja Euroopan komissio yhdessä näitä asioita katsovat. Eli isossa mittakaavassa meidän pitää huolta kilpailukyvystä, me tarvitsemme tätä keskusteluyhteyttä Yhdysvaltojen kanssa. Mutta mitä tulee sitten tähän valtion tukisääntöihin, tukipolitiikkaan, niin pienen maan Suomen näkökulmasta se on tietenkin hyvin ongelmallista. Meillä ei ole laittaa sellaisia satoja miljardeja yritysten tukemiseen, kuten vaikkapa isommilla jäsenmailla on, ja tämä sisämarkkinoiden rapautuminen tietenkin pienille maille on erityisen vahingollista. Eli tässä on niin kuin tällainen kinkkinen asetelma. Kyllä Euroopan yhteinen kilpailukyky on tärkeää, että nämä teolliset työpaikat ovat Euroopassa, mieluummin Saksassa ja Ranskassa ja Euroopassa, kuin jossakin muualla maailmassa. Mutta Suomen näkökulmasta, jos me katsomme vain meidän näkökulmasta, niin kyllä tämä valtion tukisääntöjen höllentäminen voi myös johtaa hyvin hankaliin tilanteisiin. Eli ei missään nimessä yksiselitteinen asia. No, yleisö kysyy ja pyytää teitä konkretisoimaan sitä, että minkälaista valtion tukipolitiikkaa Suomi ja te EU:ssa ajatte?
No, meillä on tietenkin esimerkiksi tämä yhteinen elpytysväline, jota mekin olemme käyttäneet ja käytämme. Olemme tehneet oman suunnitelmamme ja sen puitteissa erityisesti vihreän siirtymään digitalisaatioon liittyvät hankkeet, niitä voidaan tukea. Esimerkiksi sellaista julkisen ja yksityisen sektorin välistä yhteistyötä, joka edistää näitä yhteisiä tavoitteita. Eli kyllä mekin teemme paljon. Teemmekö riittävästi suhteessa siihen muutokseen, mikä maailmalla on menossa, suhteessa vaikkapa tähän Iran, eli tähän Yhdysvaltojen vastaukseen, heidän vihreän siirtymänsä vauhdittamiseen, niin en osaa sanoa, onko tämä tarpeeksi. Suomella on kuitenkin myös vahvuuksia, joista meidän kannattaa pitää kiinni. Ja me olemme nähneet, että vaikka me käytämme paljon vähemmän rahaa ikään kuin tukipolitiikalla tai muutoin, niin me saamme kyllä hyviä tuloksia aikaiseksi. Esimerkiksi vetytaloudessa Suomi on huippuluokkaa yhtä lailla kvanttilaskennassa tai tekoälyssä. Näiden uusien verkkojen rakentamisessa me olemme maailman huippuluokkaa, vaikka me emme käytä sitä resurssia yhtä paljon kuin isommat maat käyttävät. Kyllä meillä on vahvuuksia ja yritykset niitä innovaatioita tuottavat, mutta tämä valtiotukipolitiikka, kun mietitään Saksaa ja Ranskaa, näitä isoja eurooppalaisia maita ja sitä, minkälaista politiikkaa ne ajavat EU:ssa, onko Suomi samalla linjalla, ajatteko te ja Suomi samaa valtiontukipolitiikkaa vai onko siinä joku ero näihin maihin verrattuna? Kyllä siinä on ero. Kyllä siinä on ero ja aika tiukkasävyisiä puheenvuoroja Eurooppa-neuvostossa käyttänytkin, mitä tulee nyt tämän kevään päätöksiin esimerkiksi. Viimeksi se ero. Viimeksi keskustelimme Eurooppa-neuvoston kokouksessa valtiotukisäännöistä ja siellä hyvin vahvasti korostin sitä, että näiden panostusten, niiden pitää perustua hyvin tarkkaan analyysiin siitä, mikä on tämä IRA, eli tämä Yhdysvaltojen vastine. Tämä ei saa laventua liian leveäksi, niin että mitä tahansa valtion tukipolitiikalla voidaan tukea, vaan se pitää olla hyvin tarkka rajaista ja se pitää olla hyvin selkeä. Eli kyllä me olemme tässä tiukemmalla linjalla. Ja ihan yhtä lailla sanoin hyvin suoraan sen, että ei Suomi tule hyväksymään sellaisia uusia elvytyspaketteja tai välineitä, että aivan turha kuvitella, että me sitten kesäkuussa olisimme valmiita johonkin uusiin yhteisiin lainavälineisiin. Meillä on olemassa olevia välineitä vielä käyttämättä. Tästä elvytysvälineestähän meillä on iso määrä, taitaa olla yli 200 miljardia lainoja vielä käyttämättä. Käytetään näitä välineitä ja tätä monivuotista rahoituskehystä siihen, että teemme asioita järkevällä tavalla. Uusia välineitä ei tarvita. Eli kyllä meillä on vahvasti eroja, aika tiukkoja puheenvuoroja olen kyllä käyttänyt. Eli sovitut rahat ensin ja sitten uusia, jos tarvitaan. Mielestäni tämä on aivan järkevää ja loogista. Vaikea ymmärtää toista näkökulmassa. Luotaisiin välineitä välineiden päälle ennen kuin vanhatkaan on saatu käytettyä. Yritin vaan linjata tai selventää jotenkin kristallisoida sitä Suomen linjaa. No kun tästä ilmastosta tulee koko ajan yhä selvemmin kovaa taloutta, niin Suomen ilmastopaneeli kertoi, että Suomen hiilidioksidipäästöt vähenevät ennakoitua nopeammin, mutta hiilinielujen romahduksen korjaaminen vaatii määrätietoisia toimia. Ja yleisö kysyy, että miten Suomi voi korjata tilanteen ensi vaalikaudella, kun puhutaan nieluista? Mielestäni tämä on hyvä, erittäin hyvin muotoiltu kysymys, koska monesti me jumitumme vain keskustelemaan tästä hiilinielun koosta tai määrästä, ja oikeasti meidän pitäisi puhua siitä, mitkä ovat ne mekanismit, mitä me voimme tähän vaikuttaa. Ja kyllä ne mekanismit ovat taloudelliset. Pitäisi olla metsäomistajalle kannattavaa myös säilyttää metsää, eikä hakata sitä. Eli me tarvitsemme tämänkaltaisia välineitä, jotka ohjaavat myös siihen, että puustoa jätetään kasvamaan, annetaan kasvaa vanhemmaksi, ja sitten ehkä myöhemmin sitä voidaan myös hyödyntää metsätaloudessa. Mutta me tarvitsemme tällaisia taloudellisia ohjausvälineitä. Ovat ne sitten verotuksen välineitä tai muita välineitä. Valtiohan esimerkiksi metsäohjelman kautta osallistuu siihen, että me pyrimme myös suojelemaan näitä arvokkaita metsiämme ja yksityiset pääsevät metsäohjelman kautta siihen mukaan. Eli kyllä ne välineet ovat taloudellisia. Ehkä tämänkaltaista keskustelua tarvitaan enemmän. Tämä maankäyttömuutosmaksu, jota tällä vaalikaudella on valmisteltu, joka on valmis eteenpäin vietäväksi, niin se on yksi väline, mitä voitaisiin tehdä kalliimpaa siitä, että metsää hakataan, luonnontilaista aluetta muutetaan johonkin muuhun käyttöön, vaikkapa rakennuskäyttöön tai infrastruktuurihankkeisiin. Siihen tulisi tällainen taloudellinen mekanismi. Nämä ovat niitä välineitä. Yleisö kysyy ja pyytää konkretiaa ja nimenomaan SDP:n näkökulmasta, että miten seuraavalla vaalikaudella pitäisi konkreettisesti hillitä metsäkatoa? No, kuten sanoin, näitä taloudellisia välineitä pitää kehittää. Mutta minkä te nostatte sieltä, jos jotain pitäisi priorisoida?
No äsken kerroin yhden esimerkin, tämä maankäyttömuutosmaksu. Mielestäni se olisi tehokas väline. Se olisi sellainen, että ainakin joudutaan ajattelemaan sitä, että mihin, kuinka paljon hakataan, mihin maata käytetään, kun sitä muutetaan eri käyttötarkoitukseen. Mutta kyllä me olemme totta kai myös vahvasti sen puolella, että Suomessa on vahva metsäteollisuus, vahva metsätalous. Me haluamme kuitenkin myös kehittää yhdessä yritysten kanssa tätä meidän upeaa talouden muotoamme. Ja uskon kyllä siihen, että tulevaisuudessa meillä on entistä korkeamman jalostusasteen tuotteita, joista me saamme kansantalouteen enemmän rahallista hyötyä, mutta vähemmän joudumme käyttämään sitten puuta raaka-aineena. Eli uskon myös siihen, että metsäteollisuus itsekin haluaa kehittää omia tuotteitansa, ja tämä luo meille taloudellisia menestymisen mahdollisuuksia ja eväitä. Onko tämä maankäytön muutoksen mahdollisesti tuleva maksu riittävä linjaus siihen, miten Suomen pitäisi linjata luonnon monimuotoisuuden säilyttämisestä, teidän mielestänne? Ei missään nimessä, se ei ole riittävä, eikä se ole ainoa. Ja kun me puhumme luonnon monimuotoisuudesta, niin siellähän me tarvitsemme hyvin monenlaisia toimia. Ja yksi sellainen kysymys, mistä me olemme tälläkin eduskuntakaudella paljon keskustelleet, on tämä EU:n ennallistamisasetus, eli se, että millä tavalla me voimme suojella, säilyttää ja parantaa luonnon tilaa. Ja tämähän koskettaa paitsi metsiä, se koskettaa myös soita, se koskettaa meidän vesistöämme, kaupunkiluontoa. Ja kyllä tämänkin kokonaisuuden puitteissa meidän pitää varmistaa, että luonnon tilaa pyritään parantamaan kaikilla sen osa-alueilla, mutta omista lähtökohdistamme. Me tunnemme oman luontomme, oman ympäristömme, ja komissiokin on peräänkuuluttanut sitä ja sanonut, kun me olemme olleet tästä asetuksesta myös huolissamme, mitä se käytännössä tarkoittaa, niin kyllä se viesti on ollut sieltä se, että me itse määrittelemme, millä tavalla me tämän työn teemme. No, talouden ennustelaitokset kertovat, että Suomen talouskasvu jää tänä ja ensi vuonna niukaksi, vaikka taantumaa ei tulisikaan. Samaan aikaan julkisen talouden tasapaino on huono, se on kroonisesti alijäämäinen ja julkisten palvelujen tarve kasvaa samaan aikaan, kun väestö ikääntyy. Mitä seuraavan hallituksen pitää tässä tilanteessa tehdä? Monia asioita. Meidän pitää totta kai pyrkiä vastuulliseen valtion talouteen, saada talous tasapainoon, mutta tällä sektorilla on paljon haasteita. Ja sanon sen myös ihan rehellisesti. Esimerkiksi Euroopassa edelleen oleva sota vaatii meiltä mittavia panostuksia tulevaisuudessakin puolustukseen, lisää apua, niin materiaaliapua kuin taloudellista apua, Ukrainaan pakolaisten vastaanottamista. Kaikesta tästä aiheutuu meille kustannuksia, ja suomalaiset varmasti siihen ovat valmiita. Me ymmärrämme ukrainalaisten hädän. Ja myös tämä jälleenrakennus, se tulee olemaan erittäin kallista. Itse olen vahvasti peräänkuuluttanut sitä, että meidän pitää löytää välineitä, mitä nämä Venäjän jäädytetyt varat voidaan ohjata Ukraina hyväksi. Venäjän pitää kantaa taloudellinen vastuu tämän sodan tuhoista. Mutta kyllä se tulee vaatimaan kansainvälisiltä rahoituslaitoksilta, se tulee vaatimaan valtioilta, myös Suomelta, mittavasti panostuksia siihen, että me voimme yhdessä Ukraina jälleen rakentaa. Ja kaikki tämä tulee myös rasittamaan meidän julkista talouttamme. Eli haluan kyllä peräänkuuluttaa myös realismia siinä, että ei hallituskauden vaihtuessa kaikki nämä isot kriisit tai ongelmat suinkaan poistu meidän keskuudesta, vaan ovat myös seuraava hallituksen pöydällä. Mutta mitä pitää tehdä? Meidän pitää pyrkiä talouskasvuun, vahvistaa työllisyyttä. Tämä on ensisijaista, että julkisen talouden velkaantuminen saadaan taittumaan. Sopeutustoimiakin tarvitaan, mutta meidän näkökulmastamme on valmis sopeuttamaan. Kyllä me olemme valmiita sopeuttamaan miljardiluokassa, mutta se, millä tavalla sopeutus tehdään, niin siitä me olemme eri mieltä porvaripuolueiden kanssa. Me peräänkuulutamme myös sitä, että verotus on osa tätä kokonaisuutta. Teemme myös tulosopeutusta, emme vain leikkaa menoja. Ja me emme ole valmiita leikkaamaan koulutuksesta, emme köyhien ihmisten sosiaaliturvasta, emmekä sosiaali- ja terveyspalveluista. Näiden palveluiden tarve vain kasvaa tulevaisuudessa. No tämä verotus, onko SDP valmis nostamaan Suomen veroastetta? No, me olemme ennen muuta peräänkuuluttaneet sitä, että tukimme näitä verotuksessa olevia porsaanreikiä. Mutta oletteko valmiita nostamaan verotusastetta? No, veroaste kokonaisuudessakin voi nousta, mutta me emme suinkaan aja sitä, että esimerkiksi pieniä keskituloisten työn verotusta kiristettäisiin, vaan nimenomaisesti verotuksen kautta tuloja haettaisiin omaisuuden verottamisesta. Meillä on esimerkiksi listaamattomien yhtiöiden osinkoverotuksessa ongelmia. Me olemme valmiita tähän arvonnousuveroon, mitä tälläkin kaudella ollaan valmisteltu. Meillä on verotuksessa kyllä paljon sellaista tehtävää, joka ei suinkaan osu millään tavalla pieniä keskituloisten ihmisten tai pieniä keskisuurten yritysten arkeen. Emme me halua työn tai yrittämisen verotusta kiristää, vaan kohdistaa
näitä toimia sinne, missä tällä hetkellä on aukkoja. No yleisö kysyy, että jos te olette pääministeri myös seuraavalla vaalikaudella, niin mitä veroja hallitus teidän johdollanne korottaisi? No kuten kuvasin, me olemme valmiita luomaan myös uusia veromuotoja sinne, missä tällä hetkellä verosuunnittelu on mahdollista tai aggressiivinen verotoiminta. Eli tässä mainitsin jo kaksi listaamattomia osinkoja. Verotus ja sitten tämä arvonnousuvero. Tässä kaksi esimerkkiä. Kuinka paljon niillä kerätään rahaa? Kyllä niillä on merkittävästikin mahdollista kerätä rahaa. Se tietenkin riippuu siitä, millä tavalla ne toteutetaan. Esimerkiksi tämä arvonnousuvero on arvioitu, että sillä voidaan kerätä, jos en väärin muista, 50-100 miljoonaa, mutta se voi vaihdella vuosittainkin, mikä se tuotto sitten on. Ja kyllä me olemme esimerkiksi myös näitä erittäin isoja perintöjä valmiita verottamaan lisää. No 50-100 miljoonaa ei ole. Se on vain yksi esimerkki. Kyllä. Meillä on kokonainen vero-ohjelma, jossa meillä on useita toimenpiteitä. Me puhuimme sadoista ja sadoista miljoonista euroista, mitä valtion kanssa on mahdollista saada lisää rahaa. Jos tässä vielä anna esimerkin. Tanskassa verotus on paljon kireämpää kuin Suomessa. Siellä se on laajemmilla harteilla kuin Suomessa. Ja jos meillä olisi, kyllä, jos meillä olisi Tanskan, siis toisen Pohjoismaan kaltainen verotus, niin meidän julkinen talous olisi lähes tasapainossa. Mm. No, sen verran vielä sitten tästä menopuolesta, että jos tulopuoli oli nyt hoidettu tällä keskusteluosuudella, niin menoissa on nousupaineita. Puolustusmenot kenties pitäisi nostaa yli 2% BKT:stä NATO-jäsenyyden myötä. TKI-investoinnit on sovittu, että ne nousevat 4% BKT:stä, 1/3 niistä julkisin varoin. Koulutukseen halutaan panostaa, hyvinvointialueet ovat alijäämäisiä. Miten tämä tehdään? Millaisella lisävelanotolla se tehdään? Yleisö kysyy velasta paljon. Kaikki, mitä toimittaja tässä luetteli, nämä ovat tosiasioita. Kyllä, meidän puolustuksesta pitää huolta. Tällä hetkellä meillä on jo yli 2%, kun otetaan huomioon nämä isot investoinnit, esimerkiksi hävittäjähankinta, jota ennen sotaa on jo tehty päätöksiä, niin kyllä meidän puolustusmenomme tulevat nousemaan ihan yhtä lailla. Meidän väestömme ikääntyy, sosiaali- ja terveyspalveluiden tarve tulee kasvamaan. Miten se rahoitetaan? Se on juuri näin, että me emme voi näistä yhteiskunnan perustehtävistä leikata, tai muuten meillä jää asiat hoitamatta, ja sen takia SDP ei ole lähtenyt sille populistiselle linjalle, että me väittäisimme, että olisi miljardeja otettavissa näistä julkisista palveluista ja tehtävistä. Ei ole. Jos me otamme sieltä rahaa tässä mittaluokassa, mitä porvaripuolueet esittävät, niin se tarkoittaa sitä, että vanhuspalveluihin kajotaan, lastensuojeluun kajotaan, perussosiaaliturvaan tullaan kajoamaan, terveydenhuolto rapautuu myös koulutuksesta. Tällä kokoomuksen leikkauslistalla joudutaan ottamaan rahaa. Se ei löydy yksin vain ja ainoastaan sosiaaliturvasta tai terveydenhuollosta. Ja nämä ovat yhteiskunnan perustehtäviä. Sieltä ei ole otettavissa niitä summeja, mitä porvaripuolueet populistisesti väittävät. Kuinka paljon SDP on valmis ottamaan lisävelkaa näihin menoihin? Me olemme esittäneet meidän oman talousvaihtoehdon. Kyllä, lyhyellä aikavälillä me joudumme, kuten olemme 15 vuotta joutuneet rahoittamaan julkista taloutta, myös velanotolla, mutta pidemmällä aikavälillä meidän pitää pystyä tasapainoiseen talouteen. Ja se onnistuu vain ja ainoastaan sillä, että me panostamme koulutukseen, tutkimukseen, tuotekehitykseen. Sitä kautta lisäämme yhteiskunnan tuottavuutta, parannamme työllisyyttä, vahvistamme talouskasvua. Ja kyllä työperäinen maahanmuutto on myös jotakin sellaista, mitä me tulemme tarvitsemaan, jotta talouskasvuedellytykset ovat olemassa ja yrityksillä on riittävästi työvoimaa. Eli me haemme nimenomaisesti tulevaisuuden kasvua, sitä, että 10 vuoden säteellä me aidosti saamme julkisen talouden tasapainon. Jos me nyt lyhytnäköisesti leikkaamme, kuten Suomessa on tehty viimeisen 15 vuoden ajan, ja silti olemme velkaantuneet joka vuosi, niin sillä ei kyllä tätä asiaa tulla korjaamaan, vaan me tarvitsemme rakenteellisia uudistuksia. Suomi on velkaantunut, on ollut kriisejä. Leikkauksista huolimatta kyllä velkaantunut on ollut kriisejä, korona, sota. Onko SDP:llä yhtään konkreettista leikkauskohdetta? On. Ja me olemme esitelleet meidän talousvaihtoehdossa. Esimerkiksi hankinnoista on löydettävissä kyllä paljon tehostettavaa. Jos en väärin muista, yleensä muistan luvut hyvin, mutta jos sanon väärin, niin joku sitten myöhemmin varmasti korjaa. Noin 45 miljardia on se, mitä me käytämme julkisiin hankintoihin yhteensä. Jos siellä tehostettaisiin jonkin verrankin, niin sillä voitaisiin kyllä saada miljardiluokan säästöt aikaiseksi. Eli en laisinkaan vähättelisi tällaisia kysymyksiä, kun puhutaan vaikkapa mittavista julkista hankinnoista, jota sekä valtio että kunnat tekevät. Yhtä lailla yritystukien puolella meidän pitää päästä tilanteeseen, jossa me emme tue
sellaista toimintaa, joka on ympäristö- ja ilmaston kannalta haitallista. Emme esimerkiksi tue fossiilitoimintaa, vaan haluamme siirtyä mieluummin kestävämpiin toimintatapoihin. Ja tälläkin puolella osa näistä työkaluista on verotukseen liittyviä. Eli sellaiset verohelpotukset, verovähennykset, jotka tukevat fossiilitaloutta, niin näistä pitää päästä eroon ja sillä voidaan myös säästää rahaa. Sitten vaihdetaan aihetta. Eilen tuli vuosi täyteen siitä, kun Venäjä aloitti laajan hyökkäyksensä Ukrainaan. Hyökkäyksestä tuli pitkäaikainen sota, joka on vienyt kymmenien tuhansien ihmisten hengen. Ukrainan presidentti Volodymyr Zelenski summasi sotatilannetta. Схід дуже важко, болісно, але робимо все, щоб вистояти. Південь на частині напрямків ситуація доволі небезпечна, але нашим воїнам є чим і як відповідати окупанту. Одеса і Чорноморський простір. Ситуацію контролюємо. Північ. Всі наші воїни на цьому напрямку бачать кожен намір ворога. Де потрібно, посилюємось. Idässä on vaikeaa, etelässä jollain alueella on melko vaarallista, mutta sotilaillamme Odessassa ja Mustameri-alueella tilanne on hallinnassa. Pohjoisessa joukkomme pystyvät näkemään vihollisen aikeet, sanoo Zelenski, ja lisää joukkoja rintamalle tarpeen vaatiessa. Mikä on teidän viestinne hyökkäyksen alkamisen jälkeen presidentti Putinille? Venäjä tulee häviämään tämän sodan. Tämä ei ole oikeutettu sota millään tavalla. Venäjä yksin siitä vastuussa. Venäjä tappaa joka päivä Ukrainassa siviilejä, murhaa siviilejä, ihmisiä raiskataan, lapsia joukko siirretään Venäjälle. Tämä on kaikki sellaista toimintaa, josta pitää myös rankaista tekijöitä ja myöskään Venäjän johto Putin ei voi päästä tästä kuin koira veräjästä. Suomi tukee kaikkia ponnisteluja, jolla näistä kamalista rikoksista niihin syyllistyneet saadaan vastuuseen Venäjän valtionjohtoa myöden. Mikä on teidän viestinne presidentti Zelenskille? Mielestäni meidän yhteinen viestimme Euroopasta yhdessä demokraattisten kumppanimaidemme kanssa pitää olla se, ja on se, että me tuemme, autamme niin kauan kuin on tarpeen. Me emme hylkää Ukrainaa, me emme unohda Ukrainaa, me tuemme, me lähetämme lisää entistä raskaampaa aseistusta, humanitaarista apua, taloudellista apua, otamme vastaan pakolaisia maihimme ja myös asetamme entistä voimakkaampia pakotteita. Esimerkiksi pelkästään tällä viikolla Suomi on tehnyt jälleen erittäin mittavan aseapupäätöksen ja juuri tänään tuli viesti siitä, että Euroopassa on päästy jälleen yhteisymmärrykseen uudesta pakotepaketista Venäjä kohtaan. Näin on. Miten te kommentoitte Kiinan tekemää rauhan ehdotusta ja lähes samanaikaista ilmoitusta siitä, että se alkaa sotaharjoituksiin yhdessä Venäjän ja Etelä-Afrikan kanssa? No tuo on kyllä erittäin huolestuttava viesti ja kyllähän me olemme nähneet, että Kiina tässä tilanteessa on ikään kuin ollut aidan päällä, katsonut vähän tätä tilannetta sivusta, ei ole ottanut voimakkaasti kantaa sotaa vastaan. Mielestäni ei ole laisinkaan hyvä uutinen se, että tämänkaltaisia harjoituksia järjestetään, kyllä se huolestuttaa. Ja mitä tulee tähän rauhansuunnitelmaan, niin Suomi tukee presidentti Zelenskin esittämää 10 kohdan rauhansuunnitelmaa. Ja Ukrainan asia on päättää, miten se suostuu rauhaan, millä ehdoin se suostuu rauhaan, milloin se on valmis neuvottelemaan. Meidän tehtävämme on tukea ja Ukrainan tehtävä on itse päättää omasta kohtalostansa. Ukraina on tietysti tämän sodan vaikutuksena niin siirtynyt lähemmäs länttä. Minkälainen on Ukrainan näkymä EU-jäsenyyteen? Minun mielestäni meidän pitää yhdessä varmistaa, että Ukraina voittaa sodan ja Ukrainan tulevaisuuden näkymä on valoisa. Ukrainasta tulee EU-jäsen, Ukrainasta tulee NATO-jäsen, Ukraina on osa länttä. He ovat selkeästi ilmaisseet, että he haluavat olla demokraattinen, läntinen maa ja meidän pitää varmistaa, että tuo polku ja tie on mahdollinen. Eli ei vain niin, että katsomme tätä sotaa ja sen kauheuksia, vaan katsomme myös sen yli. Luomme toivoa, lähetämme yhdessä toivon viestin, että Ukrainasta voi tulla menestyvä, hyvinvoiva kansakunta yhdessä meidän avullamme ja tuellamme. Ja kyllä Ukrainan paikka on EU:ssa. No, nyt samaan aikaan viesti, joka toistuu ja toistuu ja toistuu, on se, että sodalle ei ole näkyvissä mitään päätepistettä. Samaan aikaan puhutaan Ukrainan EU-näkymästä. Miten nämä kaksi asiaa, nehän on niin kuin ristiriitaiset viestit. Voiko sotaa käyvä maa olla EU-jäsen tai päästä EU-jäseneksi? Samaan aikaan sille halutaan antaa näkymä.
Kyllä minun mielestäni sotaa käyvä maa voi tulla EU-jäseneksi, mutta tietenkin Ukraina myös koko ajan toteuttaa niitä uudistuksia, joita pitää toteuttaa ja vaaditaan, jotta Ukrainasta voi tulla EU-jäsenmaa. Ja meidän pitää tässäkin työssä auttaa. Siellä kitketään korruptiota, varmistetaan oikeuslaitoksen toimintaa, siellä tehdään paljon uudistuksia yhteiskunnassa samanaikaisesti, kun he ponnistelevat tämän sodan kauheuksien keskellä. Eli kyllä Ukraina tekee tässä todella mittavaa työtä ja ehkäpä nyt. Ja sodan jälkeen on se hetki, kun nämä muutokset ovat myös mahdollisia, kun kansa on kaikkeen tähän valmis. Ja kyllä me olemme yhdessä tästä keskustelleet myös Ukrainan presidentin ja pääministerin, Ukrainan johdon kanssa. Ja heidän viestinsä on se, että he haluavat nämä muutokset tehdä, nämä uudistukset tehdä. Ja he ovat tosissansa EU-jäsenyyden kanssa. Meidän tehtävämme on silloin auttaa ja mahdollistaa, että tämä tulevaisuus on heille mahdollinen. Ja he toivovat myös NATO-jäsenyyttä, sama tekee Suomi. Puhutaan Suomen NATO-jäsenyydestä hetki. Unkarin ratifiointia odotetaan edelleen, samoin tietysti sitten Turkin ratifiointia, mutta nyt Unkarissa on noussut esiin keskustelua siitä, että Suomeen pitäisi lähettää jonkinlainen valtuuskunta. Mistä siinä on kysymys? No minä en ole itse henkilökohtaisesti tuollaista pyyntöä Unkarin pääministeri Viktor Orbanilta saanut. Jos tuollainen pyyntö lähetetään, niin varmasti me sen käsittelemme, otamme vastaan ja asianmukaisesti kaikki asiat Suomi aina hoitaa. Unkari on kertonut, Orban on kertonut, että he tulevat käsittelemään tämän meidän ratifiointimme maaliskuun alussa ja oletan, että näin myös tapahtuu. Ja me täytämme kaikki kriteerit, kuten myös Ruotsi. Ei pitäisi olla mitään ongelmaa siinä, että Suomi ja Ruotsi NATO-jäseneksi hyväksytään. Ei pitäisi olla ongelmaa, mutta edelleen olemme ulkopuolella. Mitä te odotatte Turkilta seuraavaksi? Kyllä minä odotan tietenkin sitä, että Turkki ratifioi sekä Suomen että Ruotsin jäsenyyshakemukset. Tämä on Turkin käsissä. Me emme pysty heidän aikatauluunsa vaikuttamaan. Varmasti aikatauluun vaikuttaa Turkin lähestyvät vaalit. Tietenkin myös on huomioitava, että Turkissa on tapahtunut erittäin mittava katastrofi. Tämä maanjäristys, joka Turkin ja Syyrian alueella on tapahtunut, se on ollut erittäin mittava. Se on vaatinut paljon kuolonuhreja ja ymmärrettävästi myös maan keskittyminen on nyt tämän akuutin tilanteen hoitamisessa. Ja siinäkin meidän pitää yhdessä EU:na maina auttaa ja Suomi omalta osaltaansa tätä apua myös tarjonnut ja antanut. Vielä arvio näistä Venäjän vastaisista pakotteista. Nyt EU teki 10. pakotepaketin. Mikä on sellainen talouspakote, joka puree Venäjään? No mielestäni meidän pitää pyrkiä sellaiseen pakotekokonaisuuteen, joka eristää Venäjän taloudellisesti kokonaan. Se on hankalaa ja sen vuoksi näitä pakotepaketteja on myös monta tehty, että kun löydetään aukkoja ja ongelmia, näitä reikiä näissä pakotteissa, niin komissio aina valmistelee sitten lisäpakotteita, pyrkii tukkimaan näitä aukkoja. Tämä on oikeastaan aika hankala harjoitus, mutta tiedän, että komissio tätä työtä tosissansa tekee ja jatkuvasti ikään kuin juoksee näitä ongelmia kiinni ja sen vuoksi näitä pakotepaketteita useita myös asetetaan. Aina kun havaitaan ongelma, se pyritään korjaamaan. Ja niitä on tulossa siis ehkä myös lisää. Niitä on aivan varmasti tulossa lisää ja tämä on meidän viestimme niin kauan kuin sota jatkuu tai höllennetä, niitä kiristetään. Sota loppuu, kun Venäjä poistuu Ukrainasta. Tämä kommentti, jonka te olette antanut, sai paljon kansainvälistä huomiota. Kuunnellaan se vielä. Way out of the conflict. Way out of the conflict. The way out of the conflict is to Russia to leave Ukraine. Okay. That's the way out of the conflict. Thank you. Miksi juuri tämä kommentti teidän oman arvionne mukaan on niin kiinnostava tai ravistellut ihmisiä? No ehkäpä sen vuoksi, että se oli suora. Mielestäni tuo itsestäänselvä asia ja sen takia tuossa vähän hymähdinkin, kun tätä kysyttiin. Tie ulos konfliktista on se, että Venäjä lopettaa sodan Ukrainassa. Ja en haluaisi nähdä sellaista tilannetta, että meille jäisi Ukrainaan jokin tällainen jäätynyt tilanne, jäätynyt konflikti. Se ei siihen loppuisi. Me näkisimme vain väkivallan tekoja lisää, me näkisimme sodan jatkumisen myöhemmin, joten kyllä tie kestävään rauhaan on se, että Venäjä lopettaa sotatoimet Ukrainassa, lähtee Ukrainasta. Vasta sen jälkeen voimme millään tavalla tarkastella neuvotteluyhteyttä, ikään kuin askeleita kohti normaalia suhteessa Venäjään. Venäjä rikkoo niin räikeästi kansainvälistä oikeutta tällä hetkellä, tekee tällaisia tekoja, jotka eivät ole missään nimessä hyväksyttäviä. Emme me pysty tällaisen Venäjän kanssa toimimaan.
No, tämä suorapuheisuus on sellainen asia, joka teihin liitetään ja joka mitä ilmeisimmin kiinnittää paljon huomiota. Teillä on pääsy niin kuin moneen kansainväliseen mediaan, CBS, CNN, ranskalaisiin muotilehtiin, minne tahansa. Miten te itse selitätte tätä herättämäänne kiinnostusta? No varmasti syitä on monia. Suomen hallitus, joka on naisvetoinen, on poikkeus maailmalla. Kyllä 5 naista puheenjohtajina, hallituksen vetäjinä kiinnostaa. Se on sanottava. Maailma on yhä hyvin miehinen, mitä tulee politiikan kenttään. On poikkeus, että naiset ovat vallassa ja se on herättänyt kiinnostusta. En vain minä, vaan ylipäätänsä hallitusviisikko ja hallituksen työskentely. Te ilman muuta kuitenkin kaikkein eniten. Teillä on Instagramissa 1 000 000 seuraajaa. Teistä puhutaan kansainvälisenä politiikan supertähtenä. Se on varmaan kiistatonta, jos nyt vaikkapa tätä seuraajamäärää pitää jonkinlaisena mittarina. Ihan pakko kysyä, miltä tuntuu olla some-ilmiö, supertähti? Sitä on pakko jollakin tavalla itselleen selittää. No en minä sitä kovin paljon ajattele. Näen, että sosiaalinen media on luonnollinen osa nykyistä politiikan ympäristöä. Ihmiset ovat sosiaalisessa mediassa, myös minä olen sosiaalisessa mediassa ja pyrin olemaan siellä totta kai pääministerinä, mutta myös ihan omana itsenäni. Ja uskon, että se, että on myös tavallinen, niin se kiinnostaa ja ihmiset pystyvät samaistumaan siihen, koska he näkevät ne samat asiat omasta elämästänsä. Kuka teidän Instagram-tiljanne päivittää? No kyllä minä ihan itse sitä päivitän. Eipä avusta, että sitä päivitän, mutta totta kai onhan siellä paljon kuvia myös, jota valtioneuvoston kanslia tai erinäiset tällaiset viralliset tahot ovat ottaneet. Siellä on kuvattu paljon myös työtehtäviä, joissa liikkuu. Me kysyimme tätä asiaa myös politiikan tutkijalta tätä haastattelua varten, kun ajatellaan sitä, että SDP:llä puolueena on noin 20% kannatus vähän alle. Ja teillä niin takana on 1 000 000 Instagram-seuraajaa ja teistä puhutaan supertähtenä. On tämä kansainvälinen näkyvyys. Että onko puolue pysynyt ikään kuin teidän vauhdissanne tai mukananne? Niin Markku Jokisipilä vastasi, että puolue tarvitsee teitä, te ette tarvitse puoluetta. Miten kommentoit? No kyllä minä olen sosiaalidemokraatti ja sen takia näissä tehtävissä, että ajan niitä asioita, mitä me yhdessä päätämme. Olen usein yrittänyt ja pyrkinyt sitä kuvaamaan. Tiedän, että se ei ehkä tähän nykyiseen poliittiseen kulttuuriin, jossa keskitytään kovin paljon yksittäisiin henkilöihin, sovi, mutta SDP:ssä meillä on aidosti nämä ohjelmat, tavoitteet, luodaan yhdessä. Meillä on työryhmiä. Itsekin olen aloittanut vuonna 2008 tämän työ ensimmäisestä kunnallisvaaleista, osallistunut useisiin puoluekokouksiin, ajanut siellä aloitteita, osallistunut ohjelmatyöhön ja muodostanut sitä linjaa, mikä me yhdessä olemme päättäneet. Ja näin se toimii yhä tänäkin päivänä ja minä edustan niitä asioita, mitä me yhdessä linjaamme ja päätämme. Eli politiikka on edelleen raakaa työtä. Ja joukkuelaji. Ja joukkuelaji. Miten te arvioitte 1 000 000 Instagram-seuraajan poliittista voimaa? No totta kai sillä on voimaa, että on ihmisiä, kenelle voi välittää viestiä, kenen kanssa voi keskustella. Tietenkin sillä on voimaa myös, mutta jos me katsomme Suomen rajojen ulkopuolelle, niin ei se ole mitenkään tavatonta, että myös poliitikkoja seurataan ja heidän tilinsä ja sometoimintaansa kiinnostaa. Kyllä muualla on poliitikko, jolla on paljon enemmänkin seuraajia kuin minulla. Sekin on totta. Vaikkapa Kanadan Trudeaulla on, mutta te olette Suomesta ja te kiinnostatte meitä. Viimeinen kysymys tässä, jos olette pääministeri, siinä kuluu ehkä 4 vuotta, ehkä vähemmän, kuka tietää, ei voi tietää, mutta missä te näette itsenne 5 vuoden kuluttua? En osaa sanoa. Minulla ei ole tällaista 5-vuotissuunnitelmaa tai 10-vuotissuunnitelmaa. Mutta jos tässä visioitte vähän? No toivon, että olen edelleen ihanan tytön äiti ja läheisillä asiat hyvin ja saan tehdä mielekkäitä asioita. Kyllä minä näen, en ehkä osaa katsoa, että mitä tehtäviä tai mitä askelmerkkejä tulevaisuudessa on sitten oman uran kannalta, mutta kyllä mä uskon, että teen töitä ihmisoikeuksien, tasa-arvon, ilmastoympäristökysymysten parissa. Nämä ovat niitä asioita, jonka takia aikoinaan niin lähdin politiikkaan mukaan ja niiden asioiden parissa haluan tehdä töitä. Kiinnostavatko EU-tehtävät teitä? No näin, että on varmasti erilaisia polkuja, joita voi valita. Sitten se on oma päätös niissä hetkissä, että haluaako niihin tarttua vai ei. En halua sulkea mitään ovia, mutta en ole nyt niitä avaamassakaan, vaan me käymme vaalikamppailua ja tietenkin pyritään siihen, että sosiaalidemokraatit voittavat ja me jatkamme pääministeripuolueen.
Kiitos haastattelusta, pääministeri Sanna Marin, eduskuntavaaliehdokas, mitä todennäköisesti. Pirkanmaalta, kyllä. Kiitos seurasta, hyvät katsojat kaikille ja kuuntelijat. Oikein hyvää viikonloppua kaikille.